kaadu. Molemmat kädet sinne partaaseen vaan, niin se menee nurin. Noin. Noniin. Hyvä. Hyvä. Adios. Joo. No niin, odottele. Kanootti kääntyy, varo. Kääntyy. Vaara! Kanootti kaatuu. Hyvä. Ei oo ihan helppo. Kiipeä sitä narua pitkin, tai sitä keskipuuta pitkin ylöspäin käsilläs. Hyvä. Joo, hyvä. Loistavaa. Tähän oli. Joo, juuri noin. Ja nyt polski, polski. Joo, mä käyn näin kanssa. Joo. Ups, sorry. Hieno toiminta. Joo, hyvä. Tulee aika sanottu kolmannella. Joo. Selvä. Selvä. 1, 2, 3. Ups. Ei kun polskit jaloilla, jalalla, polskit, polskit, niin että jalat on pinnassa. Jalat pintaa, polskit, polskit, polskit. Kato, sinne se. Polskit, joo, hyvä. Nouse, nouse. Oi. Hyvä. Menette samalle puolelle, joo. No hyvä, okei, okay, joo. Siellä on vettä aika paljon. Joo. Mä koitan vähän tästä saada pois. Joo. Sä voit melalla yrittää myös. Joo. Joo. Hyvin menee. Pikkusen ripeyttä vaan. Toinen puoli. Täällä on kaa kiviä. Joo. Eka polski. Noin, hyvä. Hyvä. Jompikumpi ottaa melan käteen, että saa tuettua. Niin, vähän vakautat sitä. Sä et voi hirveesti nyt heilua, hei. Älä ainakaan tälle puolelle. Tue keskeltä pohjalta. Antti myös. Joo. Älä paina partaista. Työdä keskeltä pohjalta. Hei, minne se rauha hukkuu? Läpä huutele sieltä rannalta. Ihan hyvä. Ei mitään, me mennään rantaan. Tyyli on vapaa. Joo. Pelastaudutaan, eiks vaan? Joo. Nyt te alakuu. Täs muuten näkee se, että kannattaa keskustella. Joo. Kyllä. Hieno. Joo. We survived!